wishing more. Maybe you should wish it more. No niin, tervepä terve. Meikäläisen nimi on Jon Dogs ja tervetuloa uuden videon pari. Tän videon aiheena on, että perjantai herkkusäkki. Joo, perjantai herkkusäkki. Mun piti taas ostaa kaupasta yksi ruoka sunnuntaille, koska noi ei osaa aina lähettää sitä, mitä tilaa. Ei ne osaa sitä lähettää, mitä tilaa. Aina välillä tulee, mutta välillä ei jostain kumman syystä. Se on minusta ärsyttävää. Esitelläpä se ostokset. Marssi. Jäätelö. Kanakolmioleipä. A plus lännestä. Tonne, mikä toi ikinä onkaan, niin laitetaan pesukoneeseen. Tuli sitten kikku kiusaus, en mä nähnyt. Pyttipannu olisin ostanut, en nähnyt. Matseriina. Räiskäleitä. Kermavaahtoa. Kinkku, salaami, paniini. Kinkku, juusto, kolmioleipä. Kebab, valkosipuli, paniini. Ja PPQ, kanape, uuni, paniini. Siinä oli kaikki. Ja koko kulmasta on nostettu kebab ranskalaisen. Joo. Joo. Oli sit ennakoiva osti niissä näitä. Näinä.
näinhän mä tarkoitan. Niin. Mutta joo, tää video taitaa olla nyt tässä se on moro. Ja kun katselee.